Eli jos mun nyt pitäisi jotenkin esitellä itteni, niin mä oon Jaska Love. Mä tuun just Kouvolasta. Mä oon puhetyöläinen ja mä pidin eilen 5 tunnin luennon yksin. Ja mun ääni ei näköjään vielä mennyt, eli mä alan olla ihan ammattilainen selkeästi. Ja mä tuossa matkalla pohdin sitä, että mut pyydettiin tähän mukaan aika niin kuin viime tipassa peruutusten takia. Ja mä silti koen, että se on äärimmäinen kunnia tulla seminaariin, jota mä itse katson ylöspäin niin kuin informatiivisesta ja presentatiivisesta näkökulmasta. Eli mä tykkään siitä tavasta, millä Tuomas ja Jalo ja tietysti kaikki muutkin luennoitsijat niin kuin esittää sitä asiaa, miten mistä he puhuu. Ja se on tosi kaukana siitä, miten mä teen asiat. Ja sen takia mä tykkään siitä, että joku muu tekee sitä, mitä mä en osaa tehdä. Eli mä oon puhetyöläinen ja mun tapa on niin kuin puhua, julistaa ja osoittaa ja provosoida. Ja ne, jotka mua on seurannut, niin tietää mun tyylin aika hyvin. Mä yritin tuossa matkalla miettiä, että no, että mulla oli 2 viikkoa aikaa miettiä, että no mistä mä nyt sit puhuisin täällä. Et kun täällä on niin paljon mua viisaampia puhujia, niin paljon anekdotaalisempia puhujia ja niin paljon kokeneempia puhujia. Et mitä mulla olisi niinku annettavaa tämmöiseen seminaariin. Ja mä tajusin, että ei mun tarvi oikeastaan tulla kuin tänne ja kysyä teiltä, että miltä tää 2 päivän seminaari teistä kuulosti. Mitä tämä on aiheuttanut ja mitä tämä nostaa teissä pintaan, että yhtäkkiä te saatte mielettömän paketin tietoa. Siellä kerrotaan, että kaikki mitä me tiedetään on kusetusta. Miettikää nyt vähän niin kuin tälleen laajalti, globaalisti tai suomalaisesta, ihan mistä tahansa näkökulmasta kuuntelette tai katsotte tätä. Kaikki mitä te tiedätte on valetta. Niin tämän täytyy herättää tosi paljon tunteita, vihaa, kiukkua, ajatuksia, surua, paitsi meitä itteemme kohtaan, niin myös muita kohtaan. Eiks vaan? Niin mä ajattelen, että sen sijaan, että mä paasaan ja puhun ja provosoin niin kuin mä yleensä teen, niin mä haluaisin käydä teidän kanssa vähän keskustelua ennen kuin siirrytään siihen loppuosioon, jossa sitten saatte esittää niin kuin myös muille luennoitsijoille kysymyksiä. Ja eilen kun mä pidin sitä luentoa, niin mä ehdin käydä kaikki läpi varmaan, mitä niin kuin tällä hetkellä tapahtuu. Oli kysymys sitten Venäjän kaasuputkesta, uuteen talousjärjestelmään tai reptilikuningattaren kuolemaan tai mihin tahansa, mitä te voitte nyt keksiä, mitä tässä ajassa niin kuin tapahtuu. Eli tavallaan niin kuin mikään aihe ei ole mulle silleen pelottava tai vieras ja mä kannan kunnialla sitä niin kuin foliohattu-tunnusmerkkiä. Semmoinen pitäisi muuten olla joku semmoinen pinssi, jonka saisi vaan, kun on ansioitunut foliohattu. No, mikä on ansioituneen foliohatun tunnusmerkki on se, tai mikä se on? No mulle se on se, että sulla on vähintään 1 YouTube-kanava poistettu. Vähintään. Mieluiten useampi. Ja sitten jos onnistutaan vielä Facebook-sivut kaatamaan, niin sekin on vielä, se on vielä lisää pinssiä rintaa. Anteeksi, nyt mä sohin tähän, mitä just sovittiin, että mä en saa tökkiä tuohon. Eli kun mulla on tavallaan toimittajan tausta ja yksityisyrittäjän tausta ja sitten mä oon tavallaan nähnyt niin monesta eri aspektista sitä, että minkälaisia tarinoita maailmassa meille kerrotaan, millä tavalla niitä halutaan kertoa ja nyt sitten alan ymmärtää sitä isompaa kuvaa, että miksi niitä tarinoita kerrotaan. Niin tavallaan nyt mun teema ehkä tai pohjavire voisi olla tässä se, että mitä kaikki se tarkoittaa niin kuin meidän tulevaisuuden kannalta? Koska mitä hyötyä siitä on, että me tiedetään, että CIA teki kokeita Suomessa lapsilla 70-luvulla ja piti kesäleirejä. By the way, mä olin niillä kesäleireillä. Ja ne oli tarkoitettu niin kuin periaatteessa vähävaraisille. Ne oli tällaisia tavallaan, niin kuin, että oliko se nyt niin, että mä asuin Espoossa silloin, ja mun perhe on semmoinen keskiluokkaa, vähän alempi perhe, yksinhuoltaja äiti. Niin mun äiti lähetti mut monena kesänä niille kesäleireille, just noina vuosina. Eli mä oon todennäköisesti yksi eksperimentti. Ja nyt te näette tuloksen, mitä tapahtuu. Tulee foliohattuja. Eli tavallaan nyt mä mietin sitä, että kusiko CIA ei nyt omille kintuille.
Vai onko täällä kaikella niin kuin loppujen lopuksi paljon isompi tarkoitus?